Kahtena viimeisenä yönä on takapihalla liikkunut kettu. Sillä ei ollut häntä kainalossa. Ei ole minullakaan. Tänään on 12. päivä marraskuuta 2023 ja tässä tulee Apadok takan lämmöstä. Tammikuun ensimmäisenä päivänä 1987 kuljin ensin väylähoitoaluksella pienen matkaa sitten kävelle ja sitten taas väylänhoitoaluksella ensimmäistä kertaa uudelle työpaikalleni Lovisan edustalla olevaan Orrengrundin saareen aloitin silloin Meri-Luotsina Orrengrundissa. Muistan asian kahdesta merkittävästä asiasta. Tuo talvi 86-87 oli tuolla seudulla kaakonkulmalla ainakin mittaushistorian tähänastisista talvista kylmin. Meri oli jäätynyt jo rannikkokaistaleelta vanhan vuoden puolella. Muistan sen myös siitä, että isänpäivää alettiin Suomessa viettämään ensimmäisen kerran vuonna 1987. Tämäkin päivä on tullut Yhdysvalloista samoin kuin lapsille kauhua aiheuttava Halloween. Tähän isänpäivään liittyy osaltani hieman erilainen näkökulma. Nimittäin näyttää siltä, että syntyvyyden aletessa myös isien määrä alenee. Mutta pohjustukseksi tälle Ihan tuoreita tutkimustuloksia. Tällä hetkellä 45-vuotiaista suomalaisista miehistä kolmannes ei ole pariutunut eikä heillä ole lapsia. Mutta kun tähän lisätään vielä huolestuttavampi tieto siitä, että 35-vuotiaista jo puolet ovat Ilman puolisoa, siis miehistä nyt puhutaan. Mä en tarkkaan tiedä, miten tämä naisilla menee, mutta nämä on niin kuin miesten lukuja. Mä olen tälläkin kanavalla useammalla klipillä puhunut aiheesta, sivunnut aihetta, mutta myös kirjoittanut tuolla blogissani. Öö, suomalaisen naisen hedelmällisyysluku on 1,32 juuri tällä hetkellä, taitaa olla jo 1,3. Se tarkoittaa sitä, että keskimäärin suomalainen nainen saa 1,3 lasta, siis luku on tilastollinen. Tämä aiheuttaa sen, että meillä, on noin 40, meillä syntyy noin 41 000 lasta vuoden mittaan. Ja jos me haluttaisiin säilyttää nykyinen suomalaisen kantaväestön väestöllinen taso, meillä tulisi syntyä noin 68 000 lasta vuodessa. Edelleen tämä trendi on aleneva ja olen syiksi sanonut huomattavasti käytännönläheisempiä syitä kuin mitä väestötieteilijät esittävät. Hehän esittävät hyvin monimutkaisiakin teorioita siitä, että miksi suomalaisen kantaväestön syntyvyys on niin alhainen. Muuten nuo luvut noista miesten ö, yksin elävistä miehistä, niin nämä luvut on suurimpia maailmassa juuri Suomessa, että siinäkin mielessä tämä on merkittävä. Mutta palataan nyt tuohon asiaan tuosta ö, syntyvyydestä sinänsä. Se, että syntyvyys on niin alhaista, niin se tietysti vaikuttaa myös jatkossa miesten määrään, joita nyt ainakin toistaiseksi vielä tarvitaan lapsenteossa. Eli myös miesten määrä jatkossa hedelmällisessä iässä olevien miesten määrä nopeasti vähenee. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia ja olen puhunut tosiaan niistä käytännönläheisistä asioista, kuten tulevaisuudettomuudesta, taloudellisesta puolesta. Tällä hetkellä Suomessa esimerkiksi vallitsee ajatus siitä, että menestys on tärkeämpää periaatteessa kuin työnteko. Siis pyritään menestykseen näin ajateltuna tietynlainen itsekkyys nuorissa ihmisissä lisääntyy. Ajatellaan yksi kantaan, että ei ole varaa lapsiin. Ja totisesti niin monessa kohtaa tällä hetkellä onkin. Kun minä olin vielä nuori, oli mahdollista päästä ensiasuntoon, suhteellisen helposti kiinni. Oli erilaisia järjestelmiä, millä nuoria kannustettiin hankkimaan kohtuuhintainen ensiasento. Yhteiskunta tuki sitä. Nyt näitä tukia viedään pois. Opiskelijoita lähestulkoon rangaistaan valtion puolella siitä, että he opiskelevat valmistusaikoja halutaan valtiovallan taholta lyhentää, joka taas sitten merkitsee tietysti kansakunnan kollektiivisen viisauden määrän vähenemistä. Mulla on aivan viime aikoina vasta silmä tauenneet aivan uuden tekijän kanssa tässä ö, syntyvyydessä. Nimittäin se on tämä digitalisoituminen. Mä olen sitä nyt ihan viime viikkoina miettinyt aika lailla ja mä uskon vahvasti siihen, että tämmöinen virtuaalimaailman lisääntyminen huolimatta siitä, että on erilaisia deittipalstoja, tindereitä ja muuta, niin se ei riitä korvaamaan sitä face to face kanssakäymistä, mikä on nuorten osalla vähentymässä. Mutta yhtä kaikki, on paljon tekijöitä sille, että nuoret jäävät yksin, niin miehet kuin naiset. Samalla tämmöistä sinkkuutta arvostetaan paljon. Mä olen aika rohkeastikin joskus aikaisemmin sanonut, että mä arvostan suomalaisia nuoria siitä, että he osallistuvat tähän ylikansoituksen torjuntaa maailmassa, mikä on monen kehityskulun siellä, huonon kehityskulun siellä alkupäässä, mutta edelleenkin mä uskon, että ihmiset pariutuvat aivan kuin ennenkin, kun vaan siihen annetaan tilaisuus, mutta näitä tilaisuutta, tilaisuuksia on vähentymässä yhteiskunnan monimutkaistuessa. Ja tietysti tähän vaikuttaa suurelta osin myös se, että päätöksenteossa tälläkin hetkellä tämä hallituksen päätöksenteossa mennään kaikessa päätännässä rahan läpi, ei ihmisten läpi, eikä erityisesti näiden nuorten asioiden läpi. Eli olisiko nyt niin, että tämä isänpäivä tällä Suomessa niin se vuosi vuodelta koskettaa pienempiä piirejä. Niin se kai on. Toinen aktuelli asia on mielenosoitukset maailmalla. Maailmalla on ollut varsinkin Lontoossa ja New Yorkissa valtavia mielenosoituksia. Mielenosoituksissa on tuettu palestiinalaisia. On ollut tavallaan järkyttävää, mutta myös samalla mielenkiintoista ihan tutkijan näkökulmasta katsella X-alusta, eli entistä Twitteriä. Siellä mielipiteet ovat täysin polarisoituneet kaksinapaistuneet tämän asian ympärillä. Toinen puoli lähes ehdoitta kannattaa Israelia, Israelin politiikkaa ja toinen sitten taas palestiinalaisia ja palestiinan politiikkaa. Minä en katso asiaa näin, mutta siitä kohta. Tuolla X tältä aamulta esimerkiksi pisti silmään presidenttiehdokas, vasemmistoliiton presidenttiehdokas Lee Andersonin kommentti, jossa hän sanoo, että tämä lännen huono tuomitsevuusaste, hän ei käytä tätä sanaa, mutta tarkoittaa sitä, että tämä lännen huono tuomitsevuusaste näille Israelin sotatoimille Gaasassa, niin se oikeuttaa Venäjää vastaavissa teoissa Ukrainassa. Mä en ota tähän väitteeseen kantaa, mutta se, minkä takia mä otin tämän esimerkiksi, niin tämä on niin hyvin puhtaaksi viljelty esimerkki siitä, miten sitten ihmiset tämän näkevät. Nimittäin kommenttejahan siihen tuli aivan valtavasti ja pääasiallisesti Li Andersson tuomitaan tästä postauksestaan. Minä noissa mielenosoituksissa kiinnitin huomiota siihen, että esimerkiksi Lontoossa, mutta myös Yhdysvalloissa oli näitä Hamasin vihreitä otsanauhoja, jossa luki Hamas. Ja Nehän ovat tietysti myönteinen kannanotto tämän Hamas-terroristijärjestön puolesta. Sitten siellä poltettiin lännen lippuja ja laulettiin tätä laulua, että joelta mereen, joka niin kuin noin ajatuksellisesti tarkoittaa sitä, että Israelin valtio on lakastava mereen. Mä itse tuomitsen tällaiset mielenosoitukset. Ne ei edes auta rauhaa, ne ei edes auta asellepoa, ne ei edes auta vähentämään naista ja lasten tappamista. Se, mistä minä olen puhunut tälläkin kanavalla viime viikkoina, on se että ottamatta niihin syihin yhtään tässä kantaa, jotka aiheuttaa väkivaltaa. Sellaista väkivaltaa, joka kohdistuu lapsiin, vanhuksiin, sivileihin, sairaisiin, kehitysvammaisiin. Niin ottamatta kantaa niihin syihin, miksi niin tapahtuu, niin nämä teot on tuomittava. Aivan samalla tavoin molempien osapuolien teot. Niin Israelin armeijan teot näitä ihmisryhmiä kohtaan, kuin myös terroristijärjestö Hamasin teot. Mä en edes yritä lähteä hakemaan oikeutusta kummallekaan puolelle, vaan kysymys on siitä, että nämä väkivallan teot molemmilla puolilla tasapuolisesti on tuomittava. Jotainhan tämän asian kanssa on tehtävä, koska nämä teothan ovat Geneven yleissopimusten vastaisia. Tämmöiset ylimitotetut teot. Esimerkiksi se, että tämä Hamas hyökkäsi. Mä oon tämän jo aikaisemmin kerran toistanut. Se, että Hamas hyökkäsi ö, israelilaisia kohtaan Israelin maaperällä raukkamaisesti. Se on terroriteko, se on täysin tuomittava teko, se väkivalta. Mä en ota kantaa siihen, miksi niin tapahtui, mutta tekona, että summittaisesti tapetaan ihmisiä, otetaan panktivankeja, se on tuomittava. Mutta samoin on tuomittava väkivalta, siitäkin Israelin tekemä väkivalta näitä ö, suojattomia ihmisiä kohtaan, Huolimatta siitä, että kansainvälinen oikeus antaa mahdollisuuden puolustautua, mutta se ei, kansainvälinen oikeus ei mahdollista rikoksiin ihmisyyttä vastaan, se ei ö, oikeuta sotarikoksiin. Tämä tulee meidän muistaa. Ja nyt olisikin tärkeää, että me kaikki ihmiset tuomitsisimme, tuomitsisimme väkivallan teki sitä kuka tahansa. Vaikka mä oon hyvin pitkälle ajatuksissani linkolalainen, niin, niin kuin mä oon sanonut jo kymmenen vuotta, niin tässä kohtaa mä eroan Pentti Linkolan ajatuksista. Hän sanoi mullekin, että hän nauttii ö, siitä poliittisesta väkivallasta, mitä julmemmasta, sen parempi, joka tappaa ihmisiä. Hän oli mennyt niin pitkälle, että hän näki ainoana mahdollisuutena pelastaa tämä planeetta. Hän näki ainoana mahdollisuutena sen, että ihmispopulaatiota rajoitetaan radikaalisti. Mä olen tässä täysin eri linjoilla hänen kanssaan. Mä uskon, että niin kuin kaikilla lajeilla, ihmisilläkin on jossain kohtaa se ö, piste, jossa enää ei ole mahdollisuutta kasvattaa sitä populaatiota. Mä luulen, että ollaan aika lähellä ja nyt on mielenkiintoista vaan sitten nähdä, että kestääkö tämä planeetta siihen pisteeseen asti, että tämä väkiluku ja resurssien käyttö alkaa vähenemään. Mutta sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että tapetaan suojattomia ihmisiä. Ei kenenkään toimesta. Ei kenenkään.